puhallusteltassa ja pitäisi kokeilla. Mä kokeilen ensin tuolla pienemmällä puhalluspistoolilla ja saattaa olla, että tänään kokeilen tuota palloa. Muttuukin. Sen kanssa on vähän säätämistä, mutta tai voi olla, että se jää huomiseksikin, mutta nyt kaataa hiekat tuonne ensin. Valmista. Veitsi on tullut mukaan jostain varmaan sitä karttiepaakin. No pölyä vaan, no vene. Nyt ei pitäis välkkyäkään enää. Thank you.
tai niin. Joo, siinähän sitä. Mä virittelen tuon
kuin aluspallo, jos sillä saisi vähän tuosta tukkaa. Jos nämä laajemmat pinnat, tota noin, niin sillä sitten. Pölypoistukin tuntuu toimivan. Joo. No niin. Kohan nyt sitten.
vuoto juttu. Joo, tää pölypoisto täytyy vähän muuttaa vielä, mutta sain kurkkasin tänne, niin se leijuu tuolla ylhäällä. Viimeksi mä tässä hiekkapuhalsin, mä puhalsin tuolla montun puolella ja siellä se toimii vähän paremmin, mutta mun täytyy huomata toinen, tai siis kolmas letku vielä, tätä ja pistää se tuolta päästä. Tuolta päässä sisälle ja ajaa, mulhan tämäkin auki, no se oli turha auki. Mutta pistää tuolta sitten letku tonne ja nostaa se tonne ylös. Mutta tännehän ei ole tullut yhtään tälle puolelle, että se rajoittuu tuonne. Vieläkin leijuu tuolla ylhäällä, ehkä sinne täytyy sitten saada yksi. Joo. Mutta tällä isolla pallo hiekkapuhallussysteemillä saa tän laajat pinnat täältä nopeasti. Vaan ruveta tuolla pienemmällä sitten noita yksityiskohtia laatelemaan. Muutos tuolla pallopuhaltumalla on se, että sieltä tulee hiekkaa paljon nopeammin ja ilmaa kuluu enemmän. Niin. Mutta hyvin tuo kompura riittää, ainoa että tuo ilman syöttö ei riitä. Ja pilli puhaltaa koko ajan. Mut joo, se on nyt testattu ja tässä sitten vaan puhaltelen aina kun huvittaa. Kissun kissu. Nyt täytyy niin mennä ulkoa siirtelemään tuohon veneen. Mutta mitäs se kello on? Jaa, se jo puoli 7. En mä taidakaan venettä siirtää vielä tänään, siirräsin huomenna. Ja tässä ei niinku kerennyt mitään tekemistä. Aika rientää. Mä taidan ton moottoripukin laittaa kasaan. Ja saatan tästä tyhjäksi sitten perjantaita varten. Niin piti tuo korvausilma vielä sanoa, että sehän tulee täältä. Kompuran ääni kuuluu, että mulla on tuo ovi tuolta auki, niin se vie tuosta tuon lämmön. Mitä kompurasta sitten tulee lämpöä, niin pitää sen, ei se kuumene.